Tietenkin se, että mitä on niinku maajoukkueenkin leiritys, niin on aika pieni osa asti kuitenkin koko harjoituskaudesta, mitä viedään läpi. Niin nyt tässä, kun on ne leirit vetänyt itse, niin tarvii myös sitä staffia niille leireille paikan päälle. Ja onneksi on sellaisia hyviä henkilöitä ja kontakteja jo tässä uran aikana tullut, ketä haluaa hyödyntää, kenen osaamista haluaa hyödyntää. Ja leireillä niin tietenkin on sitten hyvä, että on myös valmentaja mukana, niin tulee sitten laadukasta tekemistä ja pystyy katsoa sitten harjoituksia niin kuin silmällä. Se ei ole kuitenkaan aina ihan sama asia katsoa etäinen videolta laatutreenejä, niin sinne näkee ehkä paremmin semmoista yleistä hapitusta ja sitä mielentilaa, millä mennään. Niin ne on varmasti sellaisia tärkeimpiä juttuja, joihin pitää panostaa. Kyllä niin kuin sitten semmoinen kehonhuolto ja ennakoiva kehonhuolto, niin sitten mitä ikinä se fyssäri ja hieronta ja muuta vaatiikaan, niin sitten se pitää hoitaa mahdollisimman hyvin myös kotona kuntoon, että sitä kuitenkin sitten, kun harjoitellaan kovaa, niin silloin ei ole niin tarvetta myöskään satsata sinne lyhyelle leirille niin paljon sinne sektorille, että koen, että silloin kun mennään laadukkaasti treenaamaan, niin silloin pitää olla kroppa siinä kunnossa ottaa optimaalisesti treeniä vastaan, niin omien äärirajojen kolkuttelua siinä harjoittelussa pystynyt tekemään tällä sapluunalla paremmin. Ja onneksi on hyvät kumppanit takana, niin pystyy sitten laittamaan sen verran siihen omaan toimintaan, että se kestää silleen kansainvälisen vertailun, ettei tarvitse tehdä kompromisseja omissa harjoittelussa tai harjoitusolosuhteissa, niin se kyllä auttaa siinä omien tavoitteiden saavuttamisessa. Kyllä niin kuin täältä hartia kireytyy normaalisti enempi sitten, mutta se, että dominoivampi käsikin on kyllä oikein. Niin, että kato, kun mä oikein kautta käännä päätä oikein. Hyvä. Ja vasemmalle. No se aika hyvä. Tänne on kireämpi. Eikö se ole? Vasemmalle on pikkusen kireämpi. Joo. Lähdetään. Tää on nyt vähän semmoinen, että ei täällä ole semmoista niin kuin sanotaan yhtä ongelmakohtaa, että se on varmaan vaan toi kova kuorma kokonaisuutena, mikä siellä tuntuu niin kuin. Joo. Joo, hyvä. Joo vielä. Noin. Noniin, ei mitään, hyvää onnea. Miltä se tuntuu hoito? Kiitoksia. Kyllä tää nyt tuntuu ihan hyvältä. Pääkin kääntyy riittävästi, niin toivottavasti ei tarvitse taakse kuikkia, että joku huutaisi latua, mutta kevyt olo ainakin. Kyllä, mä uskon, että tästä kiva lähteä jatkaa leiriä. Yes, hyvä. Kiitos. Nyt ollaan Rukalla pari päivää H-hetkeä ja ei ole enää oikeastaan muuta tehtävissä kuin suksien testausta ja virittäytymistä henkisesti viikonloppuun. Uudenlainen harjoituskausi takana. Omaa sapluunaa tehty leiritys ja tuntuu, että kaikki on mennyt ihan hyvin ja olen ihan valmis lähtemään kisakautta ja hyvillä fiiliksillä. Aika luottavainen sen suhteen, että asioita on tehty riittävän hyvin ja kaikki on kondiksessa, kun pitää hiihtää kovaa. Toivotaan, että löytyy vielä optimikapulo viikonlopulle, niin pystyy tekemään jo heti alusta asti hyvää tulosta. Kisat saa tulla, mä oon valmis. Ootteko te?